No niin, iltapäivää vaan. Tossa ja mä kyllä tossa hetki sitten kuilasin ja tällaista. Ja kyllä sinne oli taas tullut jäätävää kommenttia, että ei voi mitään. Ihmiset vaan pätee ja sit laitetaan ne kommentit mappiööhön ja nauretaan paskaset naurut ja painetaan niinku punainen leima kansion päälle, että mappiööhön menevät nämä kommentit. Joo. Kyllä. Nauretaan vaan paskasesti ja se on siinä. Ja sitten oli tullut posti ennen kuin, tai tuli tossa, oli tullut posti. Ja tuli joku saakutin näyte. Posti aina lähettää näitä tietyt paikat lähettää aina näitä näytöksi. Katsotaan mikä tää on tää näytejuttu. Kun saatais tää auki. Mä en tee täällä yhtään mitään. Tälläkin voi heittää vesilintua. Tällaisia puupalikoita. Sitten tuli vielä tämmönen. Mä en tiedä tälläkään mitään, voi heittää vesilintua. Sitten tuli tällaisia puupalikoita. Mä en ymmärrä, miksi ne jaksaa lähettää ihmisille tällaista roskaa. Aivan paskaa lähettää. Nää kyllä sattuu, kun tosta parvekkeelta heittelee alaspäin. Niin ei kannata olla alhaalla, kun nää heittelee vaikka parvekkeelta alas. Niin nää kyllä sattuu, kun tällaisilla heittää vesilintuja. Niin kyllä sattuu, kun tällaisilla puupalikona heittää lujaa tai vesilintuja. Sitten jos ihminen on alla, niin kyllä sattuu, kun päähän tulee. Tekee rumaa jälkeä, kun tämmönen kopsahtaa tietyssä kulmassa päähän, niin tekee kyllä kutaa. Joo, mäkin polttaisin näin, jos mulla olisi takka. Löisin takan tulelle ja saisin tästä vähän polttoa takkaa, mut kun ei oo takkaa, niin enkä liitti ihan näitä tonne ihan tavalliseen roskiinkaan vielä. En tiedä sitten, mihin mä nää pistän. Joo. Se siitä. Joo, tällaista paskaa sieltä vaan nyt ihmisille syötetään. Joo. Ja sitten mä tässä laitoin jo kans teevettä taas, että saan tätä eukalyptyksiä. Viimeksi mä laitoin vähän liikaa näitä, kun kaksi vaan riittää. Tässä ja joo, otetaan tosta vettä. Semmonen pala. Joku oli huolissaan siitä, että miten mä voin syödä jäätelöä, kun on kurkku kipeä. Eikö se ole jokaisen oma asia, vaikka mitä ne syö, kun on kurkku kipeä. Yleensä juodaan kuumaa eikä kylmää jäätelöä. Niin ei tarvitse siitä alkaa sitten napiseen siitä jäätelöstä sitten hirveästi, mutta en sano enempää. Ja sitten oli tullut tämmönen lahjoituspaketti. Avataan tää nyt tähän samaan väliin tähän nytten.
Eli joo, mä laitan sitten tän lahjoituspaketin jälkeen semmosen yhden videon tohon perään, niin mä en puhu siitä vielä sen enempää, mutta saatte katsoa sen sitten heti tän lahjoituspaketin avauksen jälkeen. Sitten tulee semmonen yksi pikku video, niin missä vähän selkenee hommat. Ei nyt selkene, mutta se on semmonen tietty video, niin kannattaa ihmeessä katsoa. En rupee paljastelemaan mitään. Pitkästä aikaa on käytetty maalarin teippiä. Oho. Oho, sieltä tuli tämmönen. Tässä tämmönen tuli. Eli avaamaton. Sinetit ja kaikki tossa. Joo. Avaamaton nuuskapaketti. Tällaista tunderia tuli. Tulder Ultra Strong. Eikö onks tää strongia vai mitä tää on? Strong, joo, Ultra Strong. Vahvaa nuuskaa tuli. Kiitoksia vain. Tää on mun mielestä tyhmää tehdä pilata tämmönen. Mä en tiedä, onko tää nyt pilalla tää juttu. 20 seteli on menty pilaamaan tämmöseksi. Voiko sitä käyttää enää missään? Joku on tyhmänä mennyt pilaan 20 seteli. Ja sitten täällä takana, tällä ei voi maksaa mitään. Kiitoksia tästä, mutta ei tällä voi maksaa mitenkään. Ei kukaan ota tätä kauppaa enää. Moro Niilo, saa lukea. Kuulen, että kerää Bengalin tiikereitä. Joten tässä on taas pari leffaa. Joo, 20 seteli on tällainen teksti laitettu ja sitten on tehty tällainen. Kiitos 20, mutta ei tätä voi missään käyttää. Kuka tän nyt ottaa kauppaan tän? Tää on pilalla. Jos tätä tussia ei saa tosta, niin kiitoksia 20, tää on nyt mun mielestä pilalla. Ei tätä kauppaa ota tällaista, jossa lukee teksti tällainen. Mä en usko, että kauppa ottaisi tota kauppaa. Se on sitten siinä se. Se 20 on, siinä olisi nyt laittanut johonkin paperille ton tekstin, eikä tuohon 20 sekunnin. Jos jollakin on varaa tuhlata rahaa tollain, niin sitten tuhlakkoon. Joo. Ei näitä nyt, mä en kerää Bengalin tiikereitä, mutta kiitoksia nyt kuitenkin sitten. Tästä on tullut hauska luuppi tästä Bengalin tiikereistä, että maailman pällejä mahtuu, mutta ei voi mitään. Kyllä mä saan näistä vielä mökille semmosen hauskan semmosen pelättimen, että mä laitan. Narun läpi tästä. Ja narun jatkoksi näitä Bengali-intiikereitä tällainen ja sitten laitan sen mansikkamaalle sillä, että nää killuu mansikkamaalla sillä tälläin siinä narun päällä. Kun naru menee tästä läpi, niin siinä on yli 20 Bengalin tiikeriä rivissä sillä lailla. Sitten ne siellä menee siellä tuulessa tällä ja sitten kun auringon valo ottaa tähän, niin sitten ne menee siellä tällä. Mä teen niistä vielä sitten, kun kesä, nyt kun 2014 kesä tulee ja mä vielä teen sitä videonkin sitten, minkälainen siitä tuli sitten. Että siinä on sitten kaikki Bengalin tiikerit. Joo. Olisi kyllä raha tullut tarpeeseen, mutta näin kävi tälle rahalle tällä näin, että en ottaako,
mitä mieltä sinä olet? Ottaako kukaan tätä rahaa vastaan, jos tässä lukee tälläin? Eikö se aika tyhmästi pilattu rahat tälle? Jos jollakin on varaa tehdä tälläin, niin eikö se ole mun mielestä aika perseestä? Joo. Ei mulla sen kummempaa, eli... Joo. Tää raha lähtee nyt sitten mappiööhön ja tätä ei voi sitten enää... En usko, että tää mihinkään kauppaan käy. Jos käy, niin on aika omituista, että tää raha kävis sitten kauppaan, mutta... Onko tää sitten pilattu tää raha sitten? Laittakaa kommenttia alle, että onko joku osannut käyttää omia aivojaan vai eikö järki päätä pakota, kun on varaa mennä tuhlaamaan rahaa. Kun ei sitä kaikille ole tätä rahaa, niin sitten joku, jollakin on sitä rahaa niin paljon, että sitä voi tuhlata näin. Vaikka olisi kuinka työihminen, silti ei mulla sen kummempaa. Eli joo, mä laitan tähän loppuun sitten vielä sen yhden videon ja mennään nauttimaan sitä tästä ja näihin kuvin ja tunnelmiin täältä. Iltapäivää vaan tässä ja turha reissu. Se tietty henkilö, joka niin vastaa niistä harjoittelu- ja työpaikkasysteemeistä, niin ei ole paikalla. Loppuviikosta on paikalla. On paikalla tässä ja... Mikäs se? Oikeassa paikassa oli kyllä ja oikea henkilön nimikin mulla oli tiedossa. Tällaista näin, niin ei ole se sen kummempaa. Nyt sitten kotiin sairastaan ainakin 8 päiväksi. Torstaina tai perjantaina sitten uudestaan. Tai viimeistään perjantaina, jos ei torstaina mene, niin katsoo torstaina, mikä on olotila, niin turhaan tänne tulla sitten väljöttelee hetkeksi. Ei tossa kauan mennyt edes minun, ei edes minuuttia pääsin jo pois. Joo, ei. Mulla sen kummempaa, niin mä jatkan tästä kotioon ja näihin kuvereihin tunnelmiin.